Tonilainen, nyt on aika herätä. Tonilainen. Mitä vittua? Tonilainen, aika herätä. Joo. Kerro ensimmäinen mielipide tästä hetkestä. Saatana, että väsyttää. Tää? Saatana, että väsyttää. Vittu puolen tunnin päästä alkaa lätkä. Ei. Kello on... Mitä se on? 1:15. Silti. Väsyttää. Oikeesti kello on vasta vähän niinku 7 aamulla. Ei se voi olla, kun vasta me mentiin vaan 8 vissiin nukkumaan. Siis meidän olisi menty nukkumaan. Se on po 7. Mitä? Niin. 7:30 menty nukkumaan. Tyyli jotain sitä luokkaa. Ei se voi olla hyvä. Ei joo. Vaikin vähän yllätyin, kun kyllä se on vähän niin vähän. Mutta se kalja. En mä vielä. Ei pysty. Nyt pysty, ettei nyt ei pysty hengittämään. Hyvin se tulee se tosi hauska. Se just. Tää? Kyllä se tästä ihan just. Mikä? Näin päin. Mistä aamusana? Jumppa huija tuolla. Tuohon on hyvä lopettaa. Sä oot taas rahdannut ahvenesta tänne näin ja meillä on iso ja kallis studio vuokrana täällä ja sä täällä vaan kupeksit.